Tarkkauskis kaikille, ette ikinä arvaa, että joillakin ihmeen ihmisillä koulu loppui. Ja jotkut valmistui ja jotkut ei. Tässä on mun valmistujaislakki. Ei kylläkään tältä vuodelta. Tämä on merkonomin hattu. Mä voin sanoa, että mulla itsellä opiskelu ei ollut mitään maailman helpointa. Mulla oli aina supervaikeuksia, varsinkin ala-asteella ja yläasteella lukihäiriön ja muutenkin ymmärtämysvaikeuksien takia koulussa. Sitten yritin parhaani tsempata merkonomipuolella, koska en mä oikein tiennyt, tai no mä tiesin tavallaan mitä mä halusin. Mä halusin olla tietokoneiden kanssa tekemisissä ja tehdä mainoksia ja kaikkea bännereitä ja tällaisia. Ja monta kertaa yritin päästä tuonne media-alalle. En tietenkään päässyt, koska olin liian awkward ja en vaan ole sosiaalisesti sopiva heidän piireihin kuulemma. Tai niin ainakin ohjaajat sanoivat suoraan siinä kättelyssä. Joka on todella naurettavaa, että koska potentiaali kuitenkin on kaikesta muussa tiedotaidossa. Mutta loppujen lopuksi menin merkonomiksi sillä ajatuksella, no sinne nyt pääsee kaikki ja sieltä voi ehkä löytää jotain hyötyä elämässä. Ja kyllä se omalla tavallaan toikin. Ja silloin mulla alkoi paranee huimastikin tuo opiskelu, että mua oikeasti kiinnosti suurin piirtein ne asiat, mitä siellä opeteltiin ja opiskeltiin. Silti mä olin tosi iloinen, että mä pääsin sieltä koulusta, koska oikeastaan se oppiminen tuntui enemmän semmoiselta, että olisi ollut jossain lastentarhassa, koska amis mikä amis, niin siellä ne oppilaiden oikea fiilis sitä alaa kohtaan, että haluaisi oikeasti olla siellä ja haluaisi nimenomaan oppia, niin se oli aika kadoksissa. Joten se tuntui varsin niin, lastentarhalta suoraan sanottuna. Ja senkin takia tunsi itsensä aika yksinäiseksi siellä opiskellessa. Muutamien henkilöiden kanssa tuli ystävystystyä ja se oli ihan mukavaa, että välillä sai juttu seuraa. Mutta silti se tuntui erittäin yksinäiseltä ajalta minulla, koska en ole mikään maailman sosiaalisin ihminen, että varsinkin jos mä en välitä jostain ihmisestä tai mä pidän sitä vaan yksinkertaisena tylsänä ihmisenä, niin mä en jaksa edes niinku aikaani sellaisiin henkilöihin haskata aikaa. Ja sen takia tuli vähän ulkopuolinen olo siitä. Ja sitten mä jatkoin datanomialalle, koska silloin se datanomilinja muutti samaan rakennukseen, missä mä olin opiskellut sitä merkonomialaa. Ja mä ajattelin, no hei, siellä on paljon enemmän semmoisia ajatuksia ja niin kuin opintoja, mitkä mua itseä kiinnostaa. Ja itse asiassa muutama opettajakin, jotka oli siellä datanomialalla niin kuin opettamassa, niin oikeasti kysyi, että hei, haluaisinko mä niin kuin jatkaa siellä puolella. Mä ajattelin, että no, ei mulla ole elämässä muutakaan, että vaikka mä toimistopuolen paperit merkonomista otinkin, niin silloin mä ymmärsin jo niissä työharjoittelupaikoissa, että se on niin tylsää puuhaa ja ei niin kuin mun juttu ollenkaan. Että mä tykkään olla koneella ja mä pystyn tekemään asiakirjoja ja niin edespäin, mutta päivästä toiseen sitä samaa tylsää hommaa, niin se ei todellakaan tuntunut meikäläisen jutulta ollenkaan. Ja mä ajattelin, että no okei, mä pääsen lähemmäksi niin kuin kokeilemaan eri asioita, pystyn koodailla jotain simppeleitä nettisivuja, editoimaan kuvia ja vähän niin kuin koodaamista yleensäkin opetella. Ja nimenomaan niin kuin editointia, niin se oli kaikista jännittävintä. Ja silloin vasta
mulla alkoi tullakin semmoinen kunnianhimo, että okei, mä haluan tehdä parhaani. Mä en mitenkään yrittänyt olla paras missään asioissa, vaan mä yritin niin kuin parhaani tehdä juuri niissä aiheissa, mitkä mua kiinnosti. Ja juuri se ala oli sellainen, joka eniten tuotti niitä osa-alueita. Tietenkin olisi ollut se audiovisuaalinen ala, jossa olisi ollut enemmän juuri sitä, niitä opintoja, joita mä olisin oikeasti halunnut oppia, niin kuin justiinsa audiopuolen hommia ja visuaalista, miten kameroita voi käyttää eri tavalla ja niin edespäin, niin se olisi kiinnostanut paljon enemmän, mutta no en taaskaan päässyt sinne, päässyt kokeiden kautta ja samalla verukkeella, että no sä et ole tarpeeksi sosiaalinen tälle alalle, niin sitten tulisi yhtä mitään. Niin mä otin, no fuck it, mennään sitten datanomialalle. Ja mä sainkin datanomin paperit ja valmistuin toisiksi parhaan arvosanoin sieltä. Siitä mulla itse asiassa ei ollakia, koska oikeastaan kukaan ei ostanut meidän luokalta sitä. Niin, ja mullakin oli semmoinen ajatus, että no, mulla on jo lakki ja ne ei ole mitään ilmaisia. Että kyllä mä mieluummin pidän tätä pölyttymässä kaapissa, kuin se, että mulla olisi kaksi lakkia, mitä mä en oikeastaan koskaan käytä. Joten erittäin hyödyllinen hankinta. Niin voin sanoa, että nykyelämän tilanteessa niin mulla on vähän tätä tietotekniikkaa, mitä mä olin oppinut sieltä koulusta, niin vähän käyttänyt sitä. Ja kaikki muut tieto- ja taiton, okei, lakiasiat, ne nyt oli enemmän semmosia tärkeitä asioita ja ehkä vähän yrittäjyydestäkin, mutta kaikki muut suurin piirtein oli sitä ihan turhaa. Mä en ole tehnyt mitään niillä asioilla sen jälkeen, kun ne oli pakko opittu siellä koulussa. Ja mä huomasin sen monta kertaa siellä itse opiskellessa ja varsinkin niin kuin kokeissa, että ei se hyödytä mun oppimista mitään, että mä pakko jankkaan jotain tiettyjä asioita, jotta mä muistan sen pienen hetken sitä koetta varten. Ja sitten unohdan tietysti ne asiat, niin se ei vaan niin kuin, se ei ollut mun tapa oppia. Et mä oon ainakin huomannut tässä mun nykyisessä duunissa, että vaikka se ei olekaan mitään glamouria, niin silti mä pystyn näkemään mun käden työn ja mä tiedän, onko mä tehnyt asiat kunnolla vai eikö. Ja aina pikkuhiljaa sitä pystyy parantamaan tiedollisesti ja taidollisesti asioita. Ja on ihan tyytyväinen loppujen lopuksi, vaikka en oikeastaan ole tehnyt näillä kahdella tutkinnolla yhtikäs mitään. Ja mä vaan haluaisin sanoa teille, että te, jotka saitte valmistujaslakiin tai pääsitte muuten vaan koulusta, niin onneksi olkoon. Joko käytätte niitä tietoja hyväksenne elämänne aikana tai ette. Se on ihan teistä itsestänne kiinni, mitä te haluatte elämältänne. Ja jos ette saaneet tutkintoa, niin joko jatkatte sitä tai sitten lopetatte sen alan, jos ei kerta kaikkiaan vaan kiinnosta. Miten sitä turhaa jahkailemaan aikaansa asioita, jotka kerta kaikkiaan ei kiinnosta. Ikävä kyllä just ala-aste ja yläaste on sitä aikaa, että silloin ei ole hirveästi vaihtoehtoa, että se on pakko käydä läpi, koska laki niin sanoo. Ja itse asiassa toinen kerta, kun mä valmistuin, niin sinne datanomilinjalle, niin silloin mulla oli vielä se toinen YouTube-kanava, johon mä tein semmosia, no, my day kind of videoita enemmänkin. Ja siellä on pari klippiä. Mä otin myös siitä valmistujaisista. Et esimerkiksi mä olin ollut sellaisessa liikkeessä, jossa tehtiin erilaisia näitä tilauksia. Esimerkiksi tauluja tulostettiin tai tehtiin postikortteja tai passikuvia ja niin edespäin. Niin se oli luovasti tosi mielenkiintoinen ja opettava työ. Ja sitten siellä oli henkilö, jonka
oli enemmän niin sanotusti naisellisempi kuin minä. Mä en tykkää yhtään käyttää meikkiä. Ja sitten se henkilö oli sitä mieltä, että hei, mä haluan tehdä sulle niin kuin valmistujaissa makeoverin, että hänellä on kaveri, joka on kauneusyrityksessä työssä ja voisi tehdä mulle sitten se valmistujaisluukin. Ja voin sanoa, että luokkalaisetkin oli vähän ihmeessä, varsinkin pojat, kun mä tulin paikalle, että hei. Mä näytäisi melkein viehättävältäkin, joka on kyllä erittäin suuri kohteliaisuus, varsinkin kun mun ulkonäkö on aina ollut semmoinen hälläväli-meininkiä oikeesti, että no okei, välillä voi käyttää meikkiä, mutta se siitä se ei ole, niin kuin mennään elämällä asenteella, eikä sillä, että miltä sä näytät, se on enemmän se juttu. Mä olin vaan niin iloinen, että se päivä oli ohitse, koska se oli niin pitkästyttävä juhla kuin olla ja voi, ja me oltiin viimeinen luokka, joka sai edes sen todistuksen käteensä ja oli vaan, että ooo, mä haluun pois täältä meininkiä, koska se oli vaan semmoista random puhetta, pari random esitystä ja sitten taas puhetta ja erittäin tylsää meininkiä, ainakin omasta mielestäni. Ja sitten sen jälkeen me mentiin poikaystävän kanssa syömään ja hirveästi oikeastaan ei muuta muistakaan siitä. Ei siis siten, että mä olisin juonut silloin yhtään mitään, vaan just sen takia, että mun muisti vaan on niin huono ja se ei ollut mitenkään superihmeellinen päivä, että se olisi ikimuistettava. No mutta kuitenkin onnittelut niille, jotka sitä ansaitsevat ja haluavat. Ja onnittelen myös heitä henkilöitä, jotka kuitenkin ovat vielä siinä pisteessä, että eivät ole vielä luovuttaneet ja että ovat lähellä kuitenkin sitä lopputulosta. Ja jossain välissä kuitenkin saa ne rästityöt tehtyä ja saada vihdoin viimein se tutkinto eri asia, että tekeekö sillä elämän aikana sitten jotain vai eikö. Ja mä haluan pahoitella vähän sitä, että tää tulee väärään aikaan, että tää ei ole julkaistu torstaina, koska mulla oli oikeasti, niin tänään on perjantai, kun mä kuvaan tätä, niin eilen ja toissapäivänä oli niin semmoista henkistä hormonihyrräystä kuin olleen voi, että melkein kaikki asiat vaan itketti ja mistään ei tule yhtään mitään. Ja niin kuin silloin ei todellakaan ollut sellainen olo, että nyt kuvataan yhtään mitään videota. Niin sen takia tämä vähän viivästyi. Mutta seuraava video tulee olemaan Torifestistä toivottavasti, koska se on tällä viikonloppuna. Kuvan sieltä sitten. Se on tällä kertaa kaksipäiväinen. Sain nyt nähdä, että kuvaanko mä molempina päivinä vai kuvaanko mä pelkästään sunnuntaipäivän. Että saa nähdä, miten ehdin ja pystyn. Mutta me nähdään seuraavassa videossa. Rauskiii!